Me itse Rope ja tervetuloa uuden videon pariin, jossa mä oon tänään kenen kanssa? Kasperin. Ja Kiiran. Tuttu trio kaikille. Kassu on mun 12-vuotias siskon poika ja Kiira on mun 10-vuotias siskon tytär. Kyllä. Ja koska me ollaan Espanjassa, niin Espanjassa pitää nauttia espanjalaisesta antingista. Se tarkoittaa mitä? Maistellaan karkkeja. Me maistellaan kaikenlaisia Espanjan herkkuja. Mutta niin kuin yleensä meillä on aina herkut valmiina maisteluvideossa, niin nyt me lähdetään tänään hakemaan niitä herkkuja teidän katsojien kanssa. Lähdetään kauppaan. Eli käydään kahdessa kaupassa. Käydään isossa Carrefourissa, josta löytyy kaiken maailman espanjalaisia herkkuja. Ja sitten sen lisäksi käydään Sabor Espanja. Sabores de España, eli Espanjan maut. Roni, sulla on muuten linnun kakkaa tässä pellillä. Kato. Hyi. No niin, me saavuttiin nyt Mijas Pueblolle. Tää on monille varmaan ihan tuttu paikka, mutta täällä on semmonen yksi hyvä kauppa, mistä saa paljon espanjalaisia herkkuja. Tuliaisherkkuja ehkä enemmän, mutta... Sabor a España. Siinä se on. Tähän kauppaan me ollaan tulossa. Hola. Sí. Gracias. Mitä nää on? Siellä. En tiedä, mennään sisään. Jotain herkkuja. Aika hyvin. No, es turrón. Para mí un turrón duro, por favor. Gracias. Gracias. Niin hyvä. No niin, haluatko Kiira kantaa koriin? Mikä tää on? Tää on täällä tehtyä. Tää on tämmönen tuplaväri, niin otetaanko semmonen? Joo, tää on täällä tehty tämmönen joku mansikka varma lakritsagies. Sitten seuraavaksi mä haluan näyttää teille sen tärkeimmän ekana. Turrón. Tää on niin espanjalainen herkku tää turrón, mitä te tuutte ikinä löytää. Mä oon käynyt espanjankielisen koulun ja siellähän ne kaikki tykkäs niin paljon turronista. Tässä on sit seuraavaksi suklaaturronia, jos on keksi sisällä. Otetaanko me semmonen? Nää kaikki on liian hyviä. Sitten espanjalaisia pähkinöitä. Ne on niitä hyviä. Nämä on espanjalaisia manteleita, jossa on karamellikuorrute. Almendras de rellena. Okei, pues tomamos los dos. Esta es la más tradicional. Okei, muchas gracias de ayuda. No niin, mä kysyin sit mitä kaikkea tosi tunnettua täällä on. Niin tässä on nyt jonkin verran. Valitkaa vielä jotain, mitä te haluatte, ihan mitä vaan täältä. Mä näin jonkun. Tää on mansikkaturron. Ai mansikkaturon, no ota Niin. vaan, se on kyllä hyvä idea. Kiira spottasi jotain tämmösiä hedelmän näköisiä nugaita. Bombak. Saa mä syödä tuon omenan. Ei siis, sorry mä en osaa sanoa suomeksi. Millä kielellä sä voit sanoa sen? Mun mielestä toi on suomen kieltä. Okei, sitten vielä jotain täältä. Pesusieni. Toi on tosi makea. Ootko sä maistanut toi ikinä? Te ostitte noit meille ja mä ostin sieltä varmaan 2 kertaa. Kiira, kumman sä haluut? Tän pesusienen vai tän? Mä haluan maistaa. Otetaan se tikku. Hola. Tajusit, että mä menin ainakin 100 € tänne. Ei mennä. Veikkaat 50 €. Mä veikkaan 100 €. Otetaanko me vielä paikallinen vesi? Tää on espanjalaista Se on vettä. normaali. Toi on asia. hirveä Nyt saa ihmeellistä. kaikkialta kaupoista. Te ootte oikeassa. Mut syödään me Roni eka ne suolaset vai niinku makeet? Syödään siinä järjestyksessä just kun halutaan. No niin. Gracias. Ok, mitä veikkaatte tää makso? 57,40 €. Oikein. Aika arvokkaita herkkuja, mutta meillä on nyt ainakin hyvä valikoima. No tosta kaupassa on parasta, kun ne tuo näitä maistiaisia. Siis kattokaa näitä vuoria, minkä ympäröimänä me ollaan. Pitäisikö teidän käydä kattoo munkaan vähän näkymiä? Näkymiä. Eiks kiinnosta näkymät? Nää. Sitten me tultiin Carrefouriin seuraavaksi. Olemme perillä Carrefourissa. Mikä Carrefour tää on? Las Lagunasin vai mikä se on? By the way, tänne on kielletty tulla bikinissä sit BTV. Ei, Roni ei saa tulla tänne, sillä on alla bikinit. Tultiin nopeasti syömään pizzaa vielä, ettei syödä herkkua mahan täydeltä. Eli ennen kuin mennään vielä herkkuostokselle, niin ostetaan vähän oikeata ruokaa. Tässä tapauksessa pizzaa. Tää on niin rasvainen, että on niin hyvä. Margarita Diaviola. Mulla on joku tämmönen... Mä en tiedä. Roni, olisiko toi kuvannut jo tarpeen? Sitten tultiin hakemaan kaikkea hyvää. Kaikkea niin hyvää. Espanjalaista herkunteerusta. Pitäisikö meidän ostaa tommonen iso jalka? Ei. Ostetaan nyt hyvälaatuista kinkkua, koska tämähän on niinku parasta kamaa, mitä täällä on. Kumpi? Tää vai tää? Tää näyttää paremmalta. Otetaan Siis se. mun mielestä tää. Ai koko jalka. Joo. Äsken nopean selvityksen perusteella Filippiinos-keksit on espanjalaisia. Nää on kyllä monille tuttuja. Ottaaks ja valmiiksi. valkosuklaa? Joo, se on paras. Oh my days. Sitten meillä on finikarkkeja. Otetaan nyt eka näitä finei. Otetaan nyt eka näitä Eli herkkuja. finikarkit on espanjalaiset vähän niinku haribot näiden omat, tiiäksä. Voidaan ottaa nää. Ota vaan. Ne on hyvät. Kiitos. Sour, eiks vaan? Ne on niin hyviä. Niin, noi on hyviä Onko korkkeja. oikeesti? Joo, ne on espanjalaisia. Sugus. No niin, suguskarkit sitten mukaan. Ja sit otetaan nämä legendaariset nää. Onko, mutta tiedättekö mitä moni ei tiennyt? Chupa Chups-stikkarit on espanjalaisia.
Joo. Onko? Oh, ne on espanjalaisia. No, niitä saa Suomesta. Se kuuluu meidän kategoriaan. Otetaanko me tää, Kiira? Otetaan. Conguitos OG eli ruskea. Toisaalta noin valkoiset on kyllä ihan sika hyviä. No kaikki jotain eri. Tässä on 3 eri. Otetaan valkoiset. Mä näytän oliivit. Espanja on maailman suurin oliivin valmistajamaa. Oliivit on täällä semmosia niinku... No niin, me löydettiin mitä me etittiin. Chili-oliiveja ja jalapeno-oliiveja. Nää lähtee testiin. Espanjalainen juoma on aguarius. Ootteko te juonut näitä? Ja on sika paljon. Otetaan tästä kaikki eri aguariuksia. Toi ja toi. Yes sir. Kiira, osaat sä ottaa mua mistä löytyy manchego? Manchego, täällä on juustoja. Mä tiedän missä on juustot. No tässä. No oli tässä. Tässä on manchego. Onko siinä manchego paloteltuna? Okei. Es igual, pero hecho un... No niin, hän just selitti meille, että tästä tunnistaa tästä merkistä, että se on oikeeta manchego. Tää punainen merkki toistuu näissä kaikissa. Tää on varmaan aika hyvän kokoinen. Niin musti. Onks mä niin about kaikki? Uskotteko, että meillä on kaikki? Masta täntö. Miksi sä ostat ton? Bombaklat. Mitä se tekee tolla? Mitä sä teet tolla? Me suihkutaan sitä. Onks täällä espanjalaiset jätskit? Roni, arvaa mikä on täysin espanjalainen. No, Häagen-Dazs. ei se ole No, espanjalainen. Maximon on. Ai Häagen-Dazs on... Maximon on. Sä sanoit Häagen-Dazs. Maximon. Täällä. Maximon on se ihan niinku... Tiedät sä, että se on espanjalainen? Tiedän, Voit sä meillä on... luota minulle? Lupaan. Okei, mä luotan näihin. Kiira, mä voin sanoa sulle, Maxibon on sveitsiläinen. Okei, mä voin selvittää, onko tää Dubai-suklaa juttu. Tää on espanjalaista. Oikeesti, hyvä spottaus. Hei, minä näin sen. Hei, et nähnyt. Mä näytin sen sulle silloin. Ok, me otetaan se. Nyt meidän pitää mennä. No niin, ja sitten me menemme kassalle. Roni, mun pitää tulla myöhemmin, koska mulla on oma ostos. No selvä. Mut mä käyn nopeuttaa vielä yhden ostoksen itselleni. Kiitos kurkista ja kaikesta muutenkin. Eipä kestää. No niin, siinä on mun kauppakassi. Tässä on mun ostokset. Oho, miten ne myi sulle Red Bullin? Can you speak English? No thanks. Tää on, kato. Mä suhtaan tätä mun suun. Seuraavaksi me lähdetään himaan. Nähdään kämpillä. Joo, eli siis nyt me ollaan tultu kämpille ja nyt maistellaan. Tämä pitää täysin paikkansa. Eli Aloittaa suolasista. suolista. Suolasista. Aloitamme suolista. Eli siinä on nyt meidän ensimmäiset oliivit, manchegot. Ja sit meillä on tossa juotavia. Ja Aquarius on siis espanjalainen juoma, joka on käytännössä Gatoraden kaltainen, tietysti. Mikä? Oletko maistanut Gatorade ikinä? Entä Powerade? Se on kirjassa sininen juoma. Eiku on maistanut Gatorade. Ei sillä oo mitään eroa. Oh. No niin, testissä Aquarius. Miltä tää maistuu, Kiira, sun mielestä? Arvosana 5/5. Mun mielestä on ihan sikajees. Tää on vähän niinku keltainen Gatorade. 5/5. Aloitetaan meidän herkkujen maistelu suolaisilla. Oliiveilla. Nää ei oo mitään normaaleja oliiveja, nää on jalapeno-oliiveja. Oikein, nää on jalapeno-oliveja. Ja mun lemppareita täältä. Näissä ei oo kiviä, sen takia nää on hyviä. Tää on mun ihan lemppari. Mun mielestä ne on hyviä. Ja oliivithan on todella hyvä makuisia. Mun on vaan pakko sanoa 5/5. Pakko sanoa. 5/5. Ja Mä sanon 4/5, koska mä haluaisin, että näistä tulisempia. kommentoikaa alas, jos sä et tykkää oliveista. Ja tykätkää videosta, jos te tykkäätte oliveista. Ei, kun tykätkää silti videosta. Tykätkää videosta anyway. Mut Espanja tuottaa maailman eniten oliveja, Eli seuraavana on chili-oliveja. Ja mä veikkaan, että tää on enemmän mun juttu, mä tykkään tulisesta. Ja nää näyttää niinku tältä. niinku... No. Oi, että ne on ihanan tulisia. Mä tykkään molemmista, nää on ihan sikahyviä. Oho, onks noin tulinen? Mä annan tuolle 2/5. Mä annan tuolle 5/5. Toi on mun paras ikinä. 5/5. Tuolta näyttää manchego. Hei, manchego testissä. Aika suolasta. Arvosana 4,5/5. Arvosana tälle 4/5. No ehkä kyllä 4/5, kun se on niinku tosi suolasta ja Niin sitä on. ei tee niinku mieli Se on aina. 3/5. Mut se on parempaa, jos siinä on tätä päällä. Mitäs laita sitä se alle? Seuraavana meillä on tää espanjalainen kinkku. Ja tää on siis niin espanjalainen juttu kuin vaan voi olla. Tää on ollut mulle lapsesta asti jo enemmän tärkeää kuin mikään espanjalainen karkki. Tää on niin hyvää tää kinkku. Mitä sä oikein ostit? Nää kaikki, mitä sä ostit? Mä en tiedä, Kiira. Seuraavaksi kinkkua. Ja mä voin sanoa kans, että toi manchego oli äsken aika niinku... Se on aika fyysinen. Sieltä kinkkua.
Siolle tulee ekana huono olo, kun näiden karkkien syömisessä joutuu ottaa suun täyteen whipped creamia. Kassu, toi idea on ihan... Tosta ei mitään järkeä. Mä en ihan niin paljon tykkään näistä. Ehkä 2/5. Mä ite välitän näistä, ja mä välitän näistä paljon. Mäkin. Mä sanon 2,5/5. 4,5/5. Tää on ihan 5/5 tuote. Tää on Kalle meidän kaikista tuotteista. Seuraavana meillä on normaali Aquarius. De nada. Mä en juo kaikkea kerrallaan. Tosi hyvää. Ei se oo mikään normaali, on siinä joku limenmaku. Arvosana Sikahuvaa. varmaan 4/5. Mä en muista mitä mä annoin sillä aiemmalle, mut mun mielestä tää on tosi hyvä. Mä sanon tällekin 5/5, koska mulla on vaan niin kova jano. Mennään herkkujen pariin. Ja tiedättekö mikä on eka herkku? Tän nimi on Brochetta de golosinas. Brochetta de golosinas. kommentoikaa alas kumpi se on paremmin. Nää on tämmösiä ihan pehmeitä niinku Vaahtokarkkeja. Bombaglat. Kassulla meni käytännössä tunti äsken tuo avaamisessa. Pink fluffy unicorn dancing a rainbow. Alright, valkoinen karkki. Noniin, Maistetaan. testissä valkoinen karkki. Tää on niinku vaahtokarkki. Tuossa on päällä tämmöstä rouetta. 4,5/5. Keltainen maistuu kakao. Mun mielestä aika hyvä tuote, mutta mä kyllä annan tälle arvosanaksi ehkä 3/5. Hyi, tää on ihan kauhea. Onko? Tota ei edes pysty syödä. Söit sen keltaisen vai vihreä? Minkä sä söit? Se on... Kirja söi vihreä. Joo. Ja se oli ihan kauhea. No, se keltainen oli pahempi. Älä leikkaa mun kättä. Eli tää on vissiin vadelma lakritsi. Mä en tiedä mikä on frambuesa. Kirsikka on cherry. Tää on ihan sika hyvää. Kyllä se on kirsikka. Ei tää voi olla myös vadelma. Ei oo. Oh. Ei kun niitä on vadelma. Framboesa on vadelma. Onko? On. Sä sanoit, että se on kirsikka. Mitä sä annat tulla arvosanaksi? Pakko sanoa 5/5. Se on kyllä 4,5/5. Oli se ainakin 6/5. Ei, mitä sä annat se oikeesti? 6/7. 6/7. Joo. Okei, seuraava tuote on Noi on sitten niitä maripaasikarkkeja. maripaasi. Nää on Marsipaani. Niin, marsipaanikarkkeja. Onks nää marsipaania? Joo. Mä haluan tuon kartikos näyttää Sigma-äijälle, kun sillä on tommoset... Sigma-äijälle. Tossa on se silmät ja sit tässä on niinku se nenä ja sillä on 2 suuta. Tää äijä on niin brainrot, sä sanoit, että toi porkkana näyttää Sigma-äijälle. Niin valitkaa tästä hedelmä. No niin, Kassu, ota siitä joku. Siis pakko ottaa banaani. Banani. Mä otan sit persikon. Noniin. Ja nyt. Maistuuko oikeesti? Mä veikkaan, että Kassu ei kahvemmin tykännyt. Jos nää maistuu niinku oikeesti siltä, miltä näyttää, niin nyt toi sieli maistuu. Muista. En todellakaan halua. Sä et vissiin tykännyt. Okei. Arvosana 1,5/5. Mun mielestä ne oli ihan ok. Eli mä annan 2/5, mutta 0,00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 0. lopeta. Oi! Ei! Paperi. Ei! Ok. Miksi me tehdään tämmöstä? Seuraavana meillä on turron, ja tää on varmaan ehkä kaikista espanjalaisin tuote, mitä meillä tässä videossa tulee olemaan. Meillä on tässä 4 eri makua. Minkä näistä te haluatte ottaa? Tietenkin sitä. Noniin, ja meikäläinen maistaa siitä. Miks tää pohja on tämmönen? Ja tää on siis se originaali. Unohdettiinko me ottaa siitä se paperi pois? Ei, se oli vitsikirja, se kuuluu siihen. No ei kuulu, kun se saa otettu No tälleen tästä pois. kuuluuhan. Seuraavaksi meillä on mun mielestä, mikäköhän toi on? Tää ei oo Turron Joku Blando. salted caramel. Tuo äsken oli siis nimeltä Turron Duro, eli kova turron. Sitten on olemassa tämmöstä pehmeätä turronia, ja se on niinku Turron Blandoa. Noniin, miten mieltä te ootte? Tää on vähän hassun makunen. Muhki. Miltä? Tää on aika mauton. Mä en oikein osaa sanoa, miltä tää maistuu. Suomessa ei ole oikein mitään vastaavaa. Tää on käytännössä sama tuote kuin toi äskeinen, joten me skipataan se. Siitä kiinni. Mä en tiedä, mikä versio Turronista tää on. Siinä on niinku suklaapohja. No, Aika hyvä. minkä sanat arvosanaksi kirja? 3/5. Mä käyn oikein osaa selittää. Kassu! Sä vaan päätit, että me otetaan seuraavaksi seuraavaksi. Kassun ilmeisesti toiveesta otettiin seuraavaksi punainen Aquarius. Kippis. Ei oo ihan niin hyvää. Aika hyvä. Mä en tiedä maistuuko tää siksi niin mauttomalta, kun mä oon syöty herkkuja nyt. Ei kun tuolla on just sen pitäis maistua hyvälle, koska se on niin... Tää ei
ei oo mikään ihan mun lemppari. 2,5/5. Vitsi, mä oon jo nyt täynnä. Turron de fresa. Meillä on myös Dubai choklaateaateri. Semi. Kaikki maistuu jotenkin, että mä en maista niistä mitään. Tää on kyllä vähän niinku marsipaini oikeesti. Mä en oikein osaa sanoa, miten mieltä mä oon. 2,5/5. Mä annan tolle Askuselle kanssa 2,5/5. Miten me otetaan seuraavaksi? Nää. Niin tää. Oh my god. Siis te ette tiedä kuinka oikeesti. Siis tää on galletta caramellizza. Kuulostaa joltain Italian brainrotilta. Galletta caramellizzata. Tää on niinku ihan tämmönen. Tää on niinku Dubai chocolate. Oh my days, tää on makee. Mitä? Tää maistuu vähän biskofille. Niin muuten maistuu. Tätä ei kyllä pysty syödä yhtään. Ei yhtään. Olo. Vitsi, sä oot kova, kun sä kiroilet. Testissä espanjalainen vesi seuraavaksi. Mikä espanjalainen vesi? Se on suodatettua hanavettä. Niinpä, ja Espanjassa juotua, joten mun mielestä se on espanjalaista vettä. Jos se tuleekin Suomesta vaikka Espanjaan. Maailman Kasper toimi niin. Mä en tiedä mitään niin 5/5 nyt kuin tää vesi. Maistamme tätä. No sä avasit sen jo. Kiira avasi meille äsken almendras rellenas de almendra. Jotain täytettyjä manteleita tai tämmöstä. Valtaa, täällä on tosi kovia. Se myyjä suositteli meille näitä ihan sikana. Se oli silleen, että nämä on espanjalaisia hittituotteita. Mut nyt Kiira näköjään testasi jo. Ja mitä se on sisältä? Tuleeko sieltä jotain sisältä? Tää ei oo niin paha. Mä en tiedä mitä tuo, mutta tää ei oo niin paha. Onpa oudon makuinen. Mä en oo ikin maistanut mitään tämmöstä. Ei Roni, mä en pysty. Mun ei tee yhtään meille mitään leivonnaista. Sä veet noin kuule kotiin. Me tarvitaan tauko kohta. Joo. Noihin mä oon valmis. Se karkki sit. Et sä heitä sitä sinne uima-altaan. Tippuu sinne. Roni, nyt maistaa jo näitä sillä aikaa, että kasvu ei ehdi. Sugus. Sano joku väri, Roni. Liila. Seuraavaksi testissä tosiaan Kiiran ehdottama sugus. Ei! Oh my days. Niinku tämmönen. No, mutta on niin hyvä tämän jälkeen. Mun mielestä tää muistuttaa semmoista lohikäärmekarkkia tai semmoista vihreitä krokotiilikarkkia. Tää on niin hyvä oikeastaan jälkeen. Chewits. Ei kun nää muistuttaa niitä muamkarkkeja. Niin, myös niitä. Muameja ja chewits. On oikeesti aika hyvä makuinen. Mä annan 4,87. Mä saan 4/5. Black or red? Mä voisin ottaa randomilla. Eli mä otan mustan. Ime. Miksi nää maistuu nyt täältä? Mitä teidän pitäis maistua? Vähän erilaisia. Nää maistuu ehkä nyt niin hyvää. Ehkä vähän sulanut. Ja nää on niinku espanjalaisia Haribo-karkkeja basically. Tähän, että pidetään tauko tässä välissä. Olemme takaisin ja meillä on tästä seuraavaksi Filippiinuskeksit. Nää on tämmösiä. Very good item. 3,5/5, aika hyviä. Mä oon niinku koko lapsuudesta asti. Mä kävin koulun jälkeen ostamassa Filippiinuksia. Koulu aikana. Ehkä. Arvosana 5/5. Filippiinukset on parhaat keksit ikinä. Conguitos. Nää on niinku Espanjan M&M-karkkeja. On tällä mätämmiä. Onks noin hyviä? No ei kun muuten vaan tykkään näistä. Nää on semmosia Nää on niinku tämmösiä poronpapanoita. kananmunia käytännössä. Hyviä. Ja se on pähkinä sisällä. Mä niinku rakastan näitä yli kaiken, joten 2,5/5. Okei, jos me saadaan tähän nyt yksi like, niin me ottaa nää. Jos me saadaan yksi kommentti, niin me ottaa nää. Eli like, eli tää. Ai tuli liike. By the way, jos sä muuten tilannut vielä kanavaa, niin mitä sä odotat? Yli 300 000 tilaajaa. Ja jos sä et oo yksi niistä, niin why? Sulla on nyt 5 sekuntia aikaa tilata kanava. Jos sä tilaat kanavan, sä oot ihan superhyvä tyyppi. Seuraavana sour finikarkit. Elikkä nää on kirpeitä finikarkkeja. Tässä on siis mun sormi. Mä syön Syöt sun sormen just. Mä syön mansikon. Mut sitä mä kysyn, että mitä nää niinku on olevinaan? Miksi nää tekee jalanmuotoisen karkin? Seuraavaksi finimansikat. Ja nää on niinku niin viinikumikarkkeja kuin voi viinikumi olla. Eiks se ookin? Tää on hyvää. Siis mä en tiedä ymmärrättekö kuinka pehmeitä nää on. 4,5/5. Mä annan näille 5/5. 3,5/5. 5/5, mutta tiedättekö te mitä? Mulla jäi kerran mun hammas kiinni foodgeen ja mä nielasin sen vahingossa. Mä annan näille molemmille 3,5/5. Nyt tulee legendary. Legendary Chupa Rare. Dagestan and forget. Chupa Chups. Kukaan ei tiennyt siellä kameran toisella puolella alun perin ennen kuin ne klikkasi tähän videoon, että se on espanjalainen karkki. Mä luulen, että se on suomalainen. Onks tää legendaarinen tuote? Joku tämmönen maku. Mikä maku? Roskan maku. Mansikka. Tilatkaa kanava. Se, joka tilaa nyt kanavan, me laittaa nää sun yitä nyt 3, Tänään kirja. 2. Joku laitti Mun mielestä Chupa Chups 3/5. 5/5 siis. Tää on 5/5. Tää on GOAT eli greatest of all time. Ja tää on ihan se
Nyt mä otan nämä donitsit ja mä syön ne kaikki yksin. Se myyjä suositteli mulle ja sanoi mulle, että tää on joku niinku paikallinen herkku. Rehellisesti mä en oo ihan varma. Roscos de Loja on tän nimi ja mulle hajuukaan, se ei mun mielestä meinaa mitään. Rosco saattaa olla donitsi, mut nää tuntuu enemmän noilta tippaleipä. Onko se suomeksi tippaleipä se semmonen? Joo, kokeile, ei nää oo pehmeitä. Roni haisee kokolta. No niin, testissä espanjalainen tippaleipä donitsi. Sä aiot syödä tän kokonaan. Ei oo mikään ongelma mulle. Oo, mä en vissi halua. Mä melkein toivoisin, että testaisitte tätä sen takia, miten odottaa ja maistuu. Mäkin haluan purasta. Ei se on paha. Mä en tykkää ihan niin paljon. Vähän random. 2/5. Tää on parempi. Okei, seuraavaksi meillä on pastelitos rellenos de cabello de angel. Ei mitään hajua, mitä tää meinaa. Ai niin, ja by the way, hikipanta.fi, Robbe, huppari ja kaikki muutkin mun merchit, kuten lättyski, ammattilainen, bruhuppari ja niin edelleen. Mä näin jonkun tyypän täällä Espanjassa jossain puistossa, niin silloin ammattilaisupperi. Sinnes kuulitte. Hommatkaa ammattilaishuppari. Tää on ihan hyvä. Tuo oli vähän niinku paistopisteellä on leivonnaisia. Haluatko sä maistaa? Joo. Eikä tohon niinku maistista. Älä noin paljon laita mulle! Joo, ne on pistää siihen. No ne toisetkin on paljon Onks nää pistää siihen? Toista on kyllä paljon parempi. Okei, viimeisimpänä ja vähäisimpänä. Ei oo vähäisin. On vähäisin. Okei, ja mitä näyttää Oh My Days? Dubai chocolate. Tää on Dubai Labubu, Dubai Milkshake Labubu, 6-7 chocolate. Kirana mulle. Onko mä en tykkää tästä? En mäkään niin paljon. Ei, tää on ihan kauheeta. Mä sanoin, että oli vähäisimpänä. Miten tää on Espanjan herkku? Kiira sanoi, että nyt kun kaikki on syöty, hän haluu niin paljon tätä. Koska se oli Kiiran lemppari. Eikö vaan? Onks mä väärässä? Oli oikeesti varmaan lempi kaikista herkuista ja näistä. Nimenomaan. Mä voin sanoa, että mun lemppari oli nämä. Tuliset oliivit. Siis oliivit oli aivan best. Ehkä se on sit kun niin maistettiin ekana, mutta siis on ne ihan sikahyviä. Ei kun mä maistan näitä nyt ja ne on edelleen. Me vedetään joka ilta tommonen purkkiin niinku ihan chillisti joku 3 noita. Mut mikä oli toiseksi paras? Mäkin sanoin, että kinkku oli toiseksi paras. Ja kolmanneksi Mä paras sanoin, että toi ihme pötkö, toi sour cream pötkö. Ja mä sanoin, että kolmanneksi paras oli manchego. Eli niin kuin näkyy, suomalainen voitti tänään. Se sininen pinkki se ihmeen pötkö. Tässä kohtaa meidän täytyy ilmoittaa kiitos paljon kun katsoit. Jos sä haluat nähdä lisää Robbe-videoita tai tuntuu, että sä oot nähnyt kaikkia, ne loppuu kesken, muista tutkia Robbe Plus kanavajäsenyyksiä. Ne löytyy liityn napista, tilausnapin vieressä. 4,96, paitsi jos sä hommaat Apple-laitteella, se hinta on vähän kalliimpi. Kiitos, jos katsoit tää video ja muistakaa tykätä videosta ja tilatkaa Ronin kanava. Kiitos, katsoitte. Mennään seuraavan videon parissa. Se olisi moikka! Muistakaa tilata.